Meillä on kaikki blogin lukijat. Sunnuntai. Kello on taitaa olla 7. Ollaan menossa rakkaan vaimon kanssa sunnuntai reenille. Selkäreeni eessä. Paljon kyselty, kisaanko mä syksyllä vai enkö mä kisaa. Siinäpä vasta kysymys. Mutta vielä ei osaa sanoa, pitää tota kattoa. Kaikki on mennyt tosi hyvin tähän asti. Mutta vielä pitäisi ainakin 7 kiloa rääpästä laardia pois, että oltaisiin iskussa. Muuten menee ihan hyvin. Ei mitään hätää. Hätä on niillä, jotka ei kunnossa. Mutta ei muuta. Moi.